Tervehdys ja tervetuloa seuraamaan Tasolta retkeilyvarusteet esittelyssä jaksoa. Ja tänään esittelen mun uusimman rinkkahankinnan eli Lundhagen Padialight 60 long-version. Mä halusin päivittää vähän rinkkaa mun vanhasta raskaasta isommasta rinkasta pienempää kevyempään malliin. En kuitenkaan halunnut mennä sinne ihan niinku ultrakevyiseen ratkaisuun oikeastaan sen takia, että mulla on aina noin kameravehkeet mukana, mikä tuo mulle noin 3-5 kiloa sitten joka reissulle painuu lisää. Eli että mä halusin semmoisen rinkan, missä niinku kantavuus menee sinne 20 kiloon suurin piirtein, ja tää on oikeastaan tää rinkkamalli tehty siihen tarkoitukseen. Täällä päälokerossa on tilaa semmonen 60 litraa, tässä on rullattava suuaukko ja sitten tilaa luotaan noin 74 litraa näiden taskujen kanssa, mitkä venyy aika hyvin, eli tänne saa aika paljon tavaraa sitten rinkan ulkopuolelle laitettua, jos sille on tarvetta. Tää on aika hyvä itse asiassa tää päälokero. Tässä on hyvät mitat, käytännössä sinne saa telttapaketin ja kaikki muut aika hyvin tänne sisään. Ja tämähän ei ole veden pitävä, tämä on tavallaan vettä hylkivä materiaali, mutta jonkun eräsäkin ja muu, niin se menee just tänne sisään kätevästi. Eli käytännössä voi tehdä niin, että laittaa tänne sisään vettä pitävän pussukan ja sitten laittaa kaikki sen sisään, minkä sit haluaa säästää sateelta. Tosiaan nämä taskut on tosi hyvät, mistä mä oon tykännyt, että tänne saa aika hyvin, esimerkiksi mitä mulla on, niin siellä on sitten sadetakki, sadehameet, sitten kaikki noi WC-kamppeet. Sitten siellä voi säilyttää oikeastaan, mitä mulla on ollut päiväevää, ruoat, että mä välttämättä pidä tuon rinkan sisällä ollenkaan. Näissä on tämä materiaali vähän semmonen, mitä mä luin, että ei hirveästi kannata tai varo vähän missä kulkee, ettei kaikkea risukoida ja puida, mutta mäkin menin metässä joka reissu ja ei mulla oikeastaan mitään vahinkoa. Semmonen, mitä mä itse huomannut, että kannattaa aina vähän miettiä sitä rinkan laskemista, kun normaalisti kun otetaan selästä rinkka pois, niin sitten se vähän niin kuin lasketaan siihen maahan tää niin sanottu selkäeily. Nyt mä oon tehnyt vähän toisinpäin, että mä lasken rinkan ja lasken sitten tälle mahalleen, niin säilyy paremmassa kunnossa. Nämä tämmöisiä niin pikku asioita, mitä joutuu vähän miettimään uudelleen tämmöiseen herkempien rinkkojen kanssa. Se oikeastaan pieni miinus tässä rinkassa oli se, että tässä ei tullut mukana niin sanottuja tämmöisiä vyötaskuja. Eli mä hommasin nää sitten erikseen tähän vyölle 2 kappaletta. Eli aika basic kokoinen. Tän pystyy myös vielä erikseen sitten laittaa tänne jos haluaa, eli pystyy myös kiinnittämään se tänne olkaviilekkeisiin, mutta mä pidän täällä sitten ihan normaalisti täällä vyössä kiinni näitä. Ne mahtuu kepsi, suklaapatukat. Se on niin tosi aika peruskokoinen, mikä tää on. Ja tästä ehkä sellainen pieni miinus sen takia, että olisi toivonut, että nämä olisi ollut integroituna tähän systeemiin. Niin se oli vähän semmonen huono asia. Tässä on tänne 8 mm alumiinirunko ja tää on niinku aika jämäkkää tekoa. Ja mä oon 25 kilonkin tätä koittanut, mutta ei enää kovin mukava kantaa. Eli kyllä tää niinku taakkaa tää kestää ihan varmasti, en tiedä mihinkä asti, mutta veikkaan, että aika paljonkin. Voi olla 30 kiloa asti, jos haluaa testaa, mutta sit ompeleet ja muut voi olla joten seuraavana vastaan. Täällä on tosiaan, mä itse 193 senttiä pitkä, eli vaikka tää nyt tää niinku pitkä long-versio, niin tää on ehkä mulle aika rajoissa, että jos olisi 2 metriä, niin tää ehkä rupeaa olemaan jo, tai vähän riippuu miten sitä rinkkaa kannat, mutta mä en ainakaan pysty sinne kantaa, että tää on niinku nyt ihan säädetty sinne maksimiin. Ja säätövara tässä on kuitenkin jonkun verran. Sitten täällä on tämmönen etutasku, toi on hyvä. Täällä voi oikeastaan vaikka InReachia säädyttää tai kännykkää, avaimia. Täällä on sitten tämmönen klipsu avaimille. Ja sitten täällä on 2 tämmöstä lenksua, kiristysnauhaa, mitä nyt voi käyttää omalla, miten sitä haluaa käyttää, että voi vaikka laittaa juomapulloa tuohon
olkaviilekkeeseen. Mulla itsellä tää nyt on käytössä, että näin pienessä kameran jalustaa roikotan tästä uudessa olkaviilekkeessä. Tässä on kaikkiaan sitä pientä kiinnityspisteitä, jotka löytyy alhaalta, mihin saa sitten kiinnitettyä vaikka makualustaa. Mitä nyt sitten haluaa kiinnittääkin. No aika niin kuin kaikki nämä nauhat ja muuta aika rimpulan näköisiä tälleen alkuun. Mut mä käyn kovaa kourun näiden rinkkojen kanssa ja muutenkin kulkemisen kanssa, ja tuo esinereissu ainakin oli, ettei ne ole niinku antanut mitenkään periksi, että hyvin pitää kiristykset ja vaikuttaa, että on hyvin ommeltu. Sitten Lundhax on hyvä merkki, tekee laatu rompetta, niin en usko, että sen puolesta tulee mitään, jos sä voit rupea liikaa niin reuhumaan näiden asioiden kanssa. Sitten oikeastaan tätä rinkan sisältöä pystyy kiristämään. Täällä on sivulla tämmöiset narut. Sama on myös täällä sisällä. Ne pystyy kiristämään sen lastin kummaltakin puolelta silleen, että se lasti ei heidu täällä rinkan sisässä. Ne voi myös ottaa pois, jos haluaa, jos tuntuu, että ne on tiellä. Mä en ainakaan hirveästi näitä käytä, kun mulla on sitten täynnä taskut täällä muuten. Mutta nää on aika hyvät sitten tästä eestä, että sen pystyy vähän jämäköittämään sen rinkan sinne periaatteessa sitten niin kuin sisäpuolelta. Mitäs tässä olisi näin loppukaneetiksi Lundhaxin Padialightista. Oikein päteväinen verme. Se lähtee mulla testiin tuossa parin viikon päästä tonne Lapin erämaahan. Sitten katsotaan, onko siitä mihinkään. Että kyllä sitä voi sanoa, että tommoseen niinku raskaiden, kestävien, ns-mukavien rinkkojen siltä osin, että kaikki viilekkeet ja lantiovyöt ja kaikki on viimeisen päälle mukavia, mutta se paino on taas semmonen, mikä viesti sitä mukavuutta taas kulkiessa. Että kyllä se, niinku, se keveys, sen keveyden kun saa oikeastaan niinku yhdistettyä siihen mukavuuteen, niin mä uskon, että tässä ollaan aika lähellä sitä, mitä mä oon etsinyt. Eli tällä kokemuksella voi sanoa, että 8 pistettä 10, ja jos menee rikki vaelluksella, niin katsotaan sitten uutta pisteytystä. Mutta tässä oli tää video, niin ei muuta kuin palataan taas seuraavalla videolla.